Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Ne teistä, jotka on kattonut aikaisempia Scream-videoita meikäläisen kanavalta, ne on varmaan nyt todella pettyneitä, koska odotitte, että tekisin tämän videon Juuson kanssa. Ja tämä olikin meidän tarkoitus, mutta valitettavasti kun me eletään aikuisten maailmassa ja molemmilla on töitä, muita velvoitteita ja kaikkea tämmöistä näin, niin ei vaan nyt valitettavasti aikataulut natsanneet sillä tavalla, että oltaisiin pystytty tämä yhdessä tekemään, jotenka pahoittelut nyt saatte pelkän rauliin. Video siis käsittelee tosiaan Scream 6 elokuva, joka tällä hetkellä pyörii leffateattereissa. Ja tähän videon alkuun mä heittelen vähän spoilerivapaita mielipiteitä ja kerron kyllä sitten selkeästi, kun siirryn juonipaljastuksiin. Elikäs joo. Scream 6 jatkaa oikeastaan siitä, mihin Scream 5 jäi. Sille, että tässä on vuosi leffojen tapahtumien välissä, mutta seurataan kuitenkin sitten näitä edellisen elokuvan ydinporukkaa. Ja täytyy kyllä sanoa, että niin kuin ne myös tuo sen vitosen ongelmat, ydinporukka tuo myös vitosen ydinongelmat tähän kutoseen. Eli Scream 5 videossa puhuttiin Juuson kanssa siitä, että yksen leffan ongelmia oli tylsät hahmot. Siis hahmot, joissa ei ole oikein samaistumispintaa ja ne ei oikein tunnu oikeilta hahmoilta. Ja kun nämä samat hahmot nyt niin kuin viedään tai tuodaan tähän kutoseen, niin niitä ongelmia ei ole onnistuttu oikeastaan millään tavalla sitten ratkomaan. Sillä tavalla, että tämä pääkaksikko Sam ja Tara, eli ne siskokset, niin ne toimii jotenkin, siis, tai ne toimii riittävän hyvin, sanotaan näin, ne toimii riittävän hyvin, mutta ne sivuhahmot, etenkin tämä, mikä Mindy ja Chad, nämä sisarukset, ei toiminut edellisessä elokuvassa, eikä toimi todellakaan tässäkään. Ja ikävä kyllä ne saa niinku ihan liikaa ruutuaikaa ja liikaa repliikkejä tässä leffassa. Toki mukana on uusia hahmoja ja sitten vielä vanhemmista elokuvistakin tuotuja hahmoja, mutta joo, vähän jäi semmoiseksi valjuks. Et jotenkin Ei onnistuta uusimaan sitä, mikä oli etenkin kahdessa ensimmäisessä, no itse asiassa jopa neljässä ensimmäisessä Screamissä, että niissä oli kuitenkin ihan muistettavia hahmoja, joissa oli jotain samaistumispintaa. Tässä ei sitä valitettavasti ole. Tämä on jotenkin semmoinen teflonia, tämä leffa. Muutenkin itse asiassa tämä niin kuin juoni ja kaikki, niin vaikka tässä on toki uusia juttuja tuodaan, mutta tää ei imaa sen missään vaiheessa niin kuin kunnolla mukaansa, ja mä en välitä. Se on huono puoli siinä vaiheessa, jos elokuvassa pitäisi niin kuin jännittää jonkun hahmon puolesta, niin jos sä et välitä siitä, niin se on aika huono juttu. Tää kuitenkin on kauhuelokuva. Tässä on pari ihan ok-kohtausta. Pari ihan ok-kauhukohtausta, mutta noin niin kuin muuten. Tämä ei oikein pidä otteessaan, eli niin kuin kauhun puolesta tässä olisi kyllä niin kuin aika paljonkin toivomisen varaa. Toki tämä tarjoilee sitten myös yllätyksiä ja metaläppää ja nimenomaan voi jännittää, että, tai pohtia katsoessaan tätä leffaa, että kuka se murhaaja on. Ihan niin kuin aikaisemmatkin Scream-elokuvat, mutta en mä tiedä, ei se oikein pelasta kyllä tätä. Että jotenkin tämä leffa vaan nyt uppoo semmoiseen keskinkertaisuuteen. Siis tämä voisi olla paljon huonompi elokuva ja kyllä mä varmaan tämän katon mieluummin kuin Scream 3. Mutta en tiedä. Siis et tavallaan tämä on, että jos katsoo edellistä elokuvaa, niin tämä on silleen solid jatko-osa sille, että taso pikkasen niin kuin laskee. Mutta kun se edellinenkään leffa ei ollut mikään mestariteos, niin tavallaan se tason lasku sitten, että jos tullaan niin kuin tavallaan vaikka yhdellä tähdellä sieltä alas, niin se on aikamoinen romahdus kuitenkin. Joo, vähän semmoinen menee semmoiseen Anttila-Alelaari-osastoon kyllä. Sinällään tämä on niin kuin huvittavaa, että alkuperäinen Scream hän synnytti tämmöisen niin kuin teini-slasher-boomin uudestaan. Ja jotenkin tuntuu, että tämä on nyt niin kuin jotain sen peruja enemmän kuin, että tämä olisi sillä tavalla niin kuin
Screamia. Tää on vähän liian geneerinen. Mut joo, kyllä mä veikkaan, että varmaan monet semmoset tyypit, jotka on tykännyt esimerkiksi edellisestä Screamista, niin varmaan tykkää tästä. Mut jos ei tykännyt edellisestä Screamista, tätä ei todellakaan kannata katsoa. Joo. Eiköhän siinä ollut nyt meikäläisen spoilerivapaa osio, jotenka mikäli et ole vielä nähnyt elokuvaa, niin pistä tämä video nyt pois, jos pelottaa juonipaljastukset, koska nyt mä alan saman tien sitten perkaamaan tämän elokuvan juonta. Sinua on varoitettu. Joo. Tää leffa alkaa aika huonolla kohtauksella, eli missä tää Samara Weaving tapetaan. Mun mielestä siis oikeesti mahdollisesti ehkä leffasarjan huonoin aloituskohtaus. Tässä ei ole niinku vittu yhtään mitään kauhufiilistä. Nimenomaan tää treffikumppani, joka niinku on myöhässä, niin soittelee, että tuu mua vastaan tai näin, että hän on eksynyt ja näin. Ja sitten kun se, että joo, mä kuljen tätä täällä kujalle, mä en näe sua. Siis ensinnäkään se kuja ei ollut niinku yhtään kuumottava tai pelottava. Ja siis se oli jotenkin vaan niinku tosi laimea tämä kohtaus kaiken kaikkiaan. Niinku bleh. Mutta mistä tykkäsin tässä oli se, että kun Ghostface ottaa naamion pois ja näytetään kasvot, niin mä olin silleen, what the fuck, niin kuin, että okei, tuoko nämä tekijät nyt jotain uutta pöytään, eli rikotaanko kaavaa. Ja etenkin kun lähdettiin seuraamaan sitten tätä murhaajaa ja mentiin hänen kämppäänsä himaan ja nähdään siellä, että okei, täällä on niin kuin näitä Ghostface-naamareita vähän enemmänkin ja tälleen, niin kuin, että tämä on sarjamurhaaja. Siis mä olin yllättynyt, positiivisesti yllättynyt, koska mun mielestä siinä vaiheessa, jos ollaan leffa-franchisen osassa 6, niin tekijöillä on lupa, vähintäänkin lupa, mutta niin kun yrittää keksiä vähän pyörää uudestaan, heittää vähän uusia mausteita, ja mulla oli heti semmoinen fiilis, että ei vitsi, että jos nämä tyypit osaa oikeasti rakentaa tämän hyvin, ja me tiedetään, että kuka se murhaaja on alusta asti, ja sitten vaan niin kuin sitä jännitystä osataan rakentaa siitä huolimatta tai sitä kautta. Niin kuin, tämähän voi olla tosi mielenkiintoinen elokuva. Mutta ikävä kyllä, hyvin nopeasti kävi kyllä selväksi sitten se, kun tulee se puhelu muka poikaystävältä, joka niin kuin on se murhaaja. Niin kävi selväksi, että ei, näin ei tule tapahtumaan, vaan sitten se niin kuin hyppäsi takaisin tämmöiseen niin kuin klassisen slasher-elokuvan tai Screamin niin kuin urille, ja mä olin vähän pettynyt. Ja siis muutenkin tämä niin kuin leffan alkupuolisko oli vähän pettymys. Siis sillä tavalla, että kun tässä oli sitä draamaa, niin kuin esiteltiin tai palattiin takaisin näiden vanhojen tuttujen hahmojen, edellisen elokuvan hahmojen pariin, niin jotenkin ne kohtaukset, missä niin kuin näytetään, että okei, mitä tämän vuoden aikana on käynyt, tai sillä tavalla, että missä nämä hahmot on tällä hetkellä, niin se oli väkisin väännettyä ja turhaa ja silleen niin kuin paskaa draamaa, että tuntui siltä, että nämä kohtaukset on tehty vaan sen takia, että ei voida saman tien niin kuin mennä murhiin, vaan että täytyy vähän niin kuin näyttää, että missä nämä hahmot on. Mutta siis ne oli täysin niin kuin epäkiinnostavia ja itse asiassa siis huonosti kirjoitettuja kohtauksia. Eikä tämä draamapuoli oikeastaan niin kuin onnistu missään vaiheessa nousemaan sieltä suosta, mihin se siinä alussa astuu. Et jotenkin näillä hahmoilla nyt ei vaan osata oikein niin kuin tehdä mitään, mikä on hirmu sääli, koska jos katsoo esimerkiksi alkuperäistä Screamia ja etenkin Scream 2, koska no Scream 5 nyt oli kuitenkin tämmöinen soft reboot, että tuotiin niin kuin uudet hahmot keskiöön ja näin, niin siinä mielessä ehkä pitää verrata jatko-osaan, niin siis siinäkin se, mitä Sidney Prescottilla ja Randillä ja näillä tehtiin, niin siis se oli paljon uskottavampaa kuin mitä se on tässä. Että, niin, ehkä tämän leffan ongelma on siinä, että tämä on tosi epäuskottava ja nämä hahmot on vaan jotenkin jää niin kuin tosi valjuiksi ja pahvisiksi
vähän sille, että en tiedä, että onko tämä paperilla vaikuttanut paremmalta kuin mitä sitten lopputulos. Kuten aikaisemmin sanoin, niin se Sam ja Tara, tämä pääkaksikko, nämä siskokset, niin ne on niinku tämän leffan tyylin parasta antia verrattuna sitten muihin heidän ympärillä pyöriviin hahmoihin. Mutta tässä Saminkin hahmossa, siis mua harmittaa tosi paljon, että kun edellisessä leffassa oli nimenomaan ideana se, että hän on Billy Loomisin tytär, niin ja se että niin kun se Billy Loomis tavallaan ilmestyy hänelle tai puhuu hänen päänsä sisällä ja on silleen, että joo vittu sun pitää tappaa, se tuntuu hyvältä, eikö tunnukin ja näin, niin tämä asia jätettiin käsittelemättä oikeastaan tässä leffassa. Et joo, tässä oli pari kohtausta, missä Billy Loomis taas tuli sieltä, niin kuin tämä Skeet Ulrich jutteli heijastuksien kautta tälle pääosa neidolle, mutta siis niin kuin, silleen, sitä ei oikein viety mihinkään, mikä on harmi, koska kun tämmöistä nyt asiaa on pohjustettu nyt jo vittu 2 elokuvan ajan, niin olisi edes jotain pitänyt. Okei, siinä lopussa on tietenkin se, että se hakkaa, tappaa silleen aika raala tyylillä niin kuin Ghostfacea ja tämän tyyliin, mutta en mä tiedä, se ei oikein meikäläiselle kyllä silleen niin kuin riittänyt. Ja no tietenkin tässä on sitten, tuodaan siis yksi mun suosikkihahmoista koko franchiseissa, eli Kirby, eli tämä, jota näyttelee tämä Hayden Panettiere, niin mun mielestä tästäkään hahmosta ei oikein osata ottaa sitä potentiaalia irti. Et se on vaan semmoinen, en sano varjo, mutta heijastus alkuperäisestä. Et siitä jotenkin puuttuu se valovoimaisuus, vaikka mun mielestä Hayden Panettiere, vitsi, se on hyvä näyttelijä ja se, siinä on jotain semmoista luontaista karismaa, mistä mä tykkään, mutta siis sekin jättää niinku toivomisen varaa, että tavallaan niinku se ei pelasta kyllä mitään. Ja itse asiassa sen hahmon tuominen tähän elokuvaan tuntui hieman turhalta. Toki se oli osaksi tässä senkin takia, että saatiin vähän pohdittavaa leffan ajaksi, että voisiko hän olla jollain tavalla niin kuin näissä murhissa mukana tai näin, ja lopussaan sitten varmistetaan tämä asia ja näin, mutta siis jotenkin tälläkin hahmolla oli tosi vähän tekemistä, että jos tuodaan tommonen vanha hahmo, etenkin kun hänet tuotiin kuolleista, niin sille pitäisi antaa niin kuin enemmän tekemistä. Yksi, missä mun mielestä tämä leffa onnistui ihan semihyvin, oli Whodunit. Nimenomaan siis tämä, että leffan edetessä katsoja voi sitten vähän pohtia, että kuka se murhaaja on. Ehkä sen olisi voinut tehdä vähän vahvemmin. Ehkä olisi saanut olla vähän enemmän vihjeitä katsojalle ja heittää nimenomaan silleen niin kuin vinkkejä, että kuka se voisi olla. Koska tässä nyt oli jonkun verran näitä ja kyllä mä mietin koko ajan, että voiko se olla tämä ja näin, ja sitten taas niitä vinkkejä tai vihjeitä ammuttiin kuitenkin tasaisin väliajoin sitten niin kuin alas. Ei liian nopeasti, mikä oli mun mielestä tosi hyvä juttu, mutta sitten kun paljastui, että ketkä nämä murhaajat oli, niin siinä tuli yksi yllätys, mikä oli se poika. Okei, puhutaanpa se hetki näistä murhaajista. Okei, siinä oli siis tämä perhe, isä, tytär ja poika olivat murhaajia. Tämä tytär ja isä oli kyllä mun vahvalla listalla koko elokuvan ajan. Joskin nämäkin epäilykset ammuttiin alas siinä vaiheessa, kun tämä tytär kuoli, niin mä olisin, että okei, eihän se voi nyt olla toi, että siltä viilettiin just kurkku auki. Mutta se oli siinä vaiheessa, kun se mainitsi siinä leffan alkupuoliskolla, että kun hänen veljensä kuoli ja tähän tyylimalla, että okei, no niin, se johtuu niin kun syy, minkä takia, jos se olisi murhaaja, niin on se, että koska sen veli on kuollut, niin se on se syy. Ja sehän se itse asiassa olikin se syy nimenomaan, mutta et tavallaan se kerrottiin kyllä niin kun katsojalle heti leffan alussa, mutta sitten niin kun vietiin tavallaan se motiivi, vähän niin kun ammuttiin alas sitten myöhemmin. Tämä oli sinällään kyllä ihan nerokkaasti tehty, että se niin kun, no joo, okei.
Ja sit tosiaan se faija, se poliisifaija. Mä mietin kyllä pitkään sitä, että tää faija on se murha, että no, faijan on pakko olla tämän niin kuin homman takana. Mut mitä pidemmälle tää meni, tai mitä lähemmäs mennään loppua, niin jotenkin vaan mun epäilykset karis. Ja menin lankaan tässä, eli sit kun se soittaa ja sanoo, että mä oon ottanut vähän selvää tästä agentti Reedistä, eli Kirbystä, että se on hyllytetty pari kuukautta sitten FBIsta. Tässä vaiheessa meni lankaa ja kun epäilykset käännetäänkin Kirbyin. Tosin olin kyllä sitä mieltä siinä vaiheessa, että jos tää on tää Kirby, niin olipa muuten paska käänne. Ja onneksi se ei ollut se käänne, mutta joo. No, sittenhän tosiaan tässä paljastuu se, että nämä on tää kolmen perhe tosiaan tää homman takana. Tykkäsin siitä, että murhaajia olikin kolme kahden sijaan, perinteisen kahden sijaan. Mutta ei se, en tiedä. Siis mitä enemmän nämä niin kuin avasi sitä motiivia ja sitä syytä, mikä oli se, että tämä Richie, joka oli tämä Samin entinen poikaystävä, tai jonka hän oli tappanut edellisessä elokuvassa, joka oli toinen näistä murhaajista, niin sen takia oli niin kuin vihasia tälle Samille. Niin ei. Siis mitä enemmän vaan nämä tyypit puhuu sitä ja sitä kohtausta pitkitettiin, niin sitä enemmän mä olin vaan sille, että nyt vittu turpa kiinni ja mähinä käyntiin. Niin kuin ei toiminut. Ei lunastanut niin kuin vittu yhtään mitään. Kyllä niin kuin toi. Ja ymmärrän kyllä, tai mä oletan, että tässä on niin kuin ollut pointtina nimenomaan se, että nyt tää vitonen ja kutonen sidotaan aika niin kuin tälleen vahvasti keskenään. Tai yhteen, niin se, että tehdään tavallaan pesäero näille skriimeille, missä Sydney on ollut niin kuin tämä Soul Survivor, Last Girl, niin nyt tavallaan tehdään vähän pesäeroa siihen, mutta ei toiminut. Tavallaan mä olisin niin kuin, mä jäin vähän kaipaamaan, että se olisi ollut, tai se syy löytyisi jostain vielä kauempaa. Okei, se ei kyllä ehkä toimi sillä tavalla, ei se voisi olla niin kuin henkilökohtaista sitten tätä Samia kohtaa. Mutta siis kun tässä kuitenkin mentiin tavallaan koko ajan näitä aikaisempia elokuvia niin kuin taaksepäin, eli kun murhaaja jättää jälkeensä näitä Ghostface-naamioita, missä aina löytyy jotain DNAta ja tähän tyyliin, niin tavallaan mä aloin jossain vaiheessa pohtimaan, että voisiko tässä olla murhaajana Sydney itse asiassa. Niin kuin, että kun mennään koko ajan taaksepäin, niin se, että lopussa sitten olisikin paljastunut, että Sydney Prescott on siellä maskin takana. Mutta toki sitten se olisi ollut tosi laimea mun mielestä niin kuin veto, että se olisikin ollut Sydney. Ja siis miten se ehkä olisi toiminut, niin olisi ollut se, että edellisessä leffassa Sydneyä ei oltaisi tuotu mukaan ollenkaan, ja oltaisiin niin kuin mediassa huudatettu sitä, että Neve Campbell ei enää halua palata Scream-saagaan. Ja jos olisi onnistuttu pitää vielä niin kuin, salassa tähän asti, että se olisi tullut täytenä yllätyksenä, että se murhaaja onkin Sydney Prescott, niin sit se olisi ehkä voinut toimia. Mutta vähän niin kuin Juuson kanssa puhuttiinkin aikaisemmissa videoissa, että se, että murhaaja olisi esimerkiksi Sydney tai Gail, niin se momentum on ehkä niin kuin mennyt jo. Sit itse nämä murhat, ja kun Ghostface jahtaa ihmisiä, niin tämän leffan alkupuoliskolla ne oli tosi tylsiä jotenkin. Ei vaan niin kuin, ei vaan napannut. Keskikohdalla oli pari hyvää kohtausta. Se kauppakohtaus oli semihyvä, missä itse asiassa mun mielestä oli tavallaan hauska nähdä, kun Ghostfacella oli pumppuhaulikko. Niin se oli niin kuin hauskaa piristystä, jotain uutta tähän. Ja siis itse asiassa se ympäristö myös. Se oli mun mielestä ihan ok. Sitten se kohtaus, missä tää Queen tapettiin, ja kun ne oli siis omassa himassa ja jouduttiin mennä kiipeämään sitten sinne toiseen taloon niitä
tikapuita pitkin, jotka oli asennettu ikkunoiden väliin, niin se oli kans ihan ok. Ehkä siinä vaiheessa, kun lähdettiin, niin kun poistuttiin sieltä niiden kämpästä niitä tikkaita pitkin, niin se lässähti sitten siinä vaiheessa. Ja sitten tämä kohtaus Gale Weathersin kämpällä, niin siinä oli ihan hyvää rakentelua, mutta ehkä se niin kun jotenkin jätti myös aika paljon toivomisen varaa. Ehkä näissä kohtauksissa oli ensinnäkin se, että tämmöistä niin kun, ennen kuin Ghostface paljastaa itsensä, eli tätä kuumottelua, missä se on, ja näitä puhelinkeskusteluja, näin, niin ne oli, niin sitä olisi saanut olla enemmän, ja ne olisi saanut olla parempia. Sitä, tätä osioa, tätä aluetta oli mun mielestä tässä leffassa liian vähän, ja se oli liian hepposta. Sitten kun Ghostface alkoi hönkimään niin kuin niskaan, niin se oli ajoittain ihan hyvää. Nimenomaan tässä Gale Withers-kohtauksessa ja sit siellä kaupassa. Mut siis, en tiedä. Siis, ja sit jos puhutaan niinku ihan näistä tapoista ja kuinka näitä tyyppejä tapetaan, niin ikävä kyllä tässä leffassa ei mun mielestä ollut yhtäkään semmoista muistettavaa tappoa, mikä jäisi silleen, niinku, että vitsi, tää oli hyvä. Ja se, mikä mun mielestä on ehkä tämän leffan suurin synti, on se, että tässä tapettiin 3 hahmoa, jotka vaan selviytyi siitä. Siis etenkin kun tässä jälleen kerran oli kerrataan säännöt, mikä on ollut ensimmäistä Screamista lähtien. Mutta nyt onkin kyse franchise-säännöstä. Ja yksi juttu oli se, että kukaan ei ole turvassa. Että kun on kyse franchiseista, niin kuka tahansa voidaan tappaa, jopa päähenkilö. Niin se, että tätä ei millään tavalla toteutettu. Ja tällä ei leikitelty tällä asialla. Tai tavallaan leikiteltiin, mutta se, että lopussa sitten paljastukin, että lälläs lää, ei meillä ollutkaan munaa tehdä tätä, oli mun mielestä niin kuin todella suuri synti. Se tuntui niin kuin siltä, että nämä tekijät näyttää keskisormea katsojille. Ja tosi semmoinen niin kuin epätyydyttävä kyllä niin kuin ratkaisu. Vaikka siis mä olisin kyllä toivonut, että niin varsinkin tämä sisaruspari olisi tapettu pois. Ne on jotenkin ihan turhia hahmoja tässä. No, sitten tässä on muutenkin tätä metaa. No ensimmäisenä tulee mieleen, tai haluanpa nyt mainita, että tämä ensimmäinen kohtaus niin oli vähän silleen, että okei, että tehdäänkö tässä vähän niin kuin tietyllä tavalla niin kuin uusitaan samaa ideaa, mikä oli Scream 1:ssä. Eli ensimmäisessä kohtauksessa tapetaan Drew Barrymore, joka oli selkeästi kyseisen elokuvan niin kuin nimekkäin näyttelijä tai näistä niin kuin potentiaalisista uhreista. Niin tässä on tämä Samara Weaving, joka nyt on, en nyt tiedä onko leffan nimekkäin hahmo niin kuin tästä, mutta jos katsoo niin kuin sitä ydinporukkaa ja tätä niin kuin tykiruokaa niin sanotusti, niin kyllä se, niin kuin, no okei, Jenna Ortega on ehkä tänä päivänä nimekkäämpi, mutta siis Samara Weaving kuitenkin, hän on nimekäs näyttelijä, niin silleen, että ei uskoisi, että se tapetaan heti leffan alussa, niin että olisiko tässä ollut vähän semmosia haisuja siitä. Sitten toi se elokuvateatteri, mikä toimii loppunäyttämönä niin sanotusti, niin mulla tuli tosi vahvat haisut tosta Scream 2:sta, ja kun siinähän oltiin kanssa lopussa teatterin lavalla. Niin että olisiko tämä ollut tavallaan pientä tämmöistä niin kuin nyökkäystä niin sanotusti Scream 2:n suuntaan. Mun mielestä muuten se teatteri ei ollut hirveän hyvä ympäristö. Tai lähtökohtaisesti teatteri voisi olla hyvä ympäristö, mutta sitä ei oikein osattu käyttää mun mielestä hyvin. Että näiden tekijöiden olisi kannattanut ehdottomasti kyllä tsekata Fright Night vuodelta 87 ja katsoa, että miten tässä kyseisessä elokuvassa on niin kuin teatteria ja teatterin niin kuin miljöitä, sitä ympäristöä käytetty hyväksi, niin sieltä vähän oppeja. Ja sitten se, kun näiden leffan alussa olleiden 2 murhaajan, jotka sitten tapettiinkin, niin heidänhän motiivi oli nimenomaan se, että tämä Richie Kirschin leffa, jonka hän aloitti tuossa
Scream vitosessa ikään kuin, niin että se elokuva jäi kesken, niin että heidän täytyy tehdä tämä elokuva valmiiksi. Ja mun mielestä oli ihan hauska läppä, että sitten lopussa, kun ollaan siellä leffateatterissa ja periaatteessa tilanne on ohi, pois lukien viimeinen säikäytys vielä, eli siellä on se, on niin kuin oletus on, että kaikki murhaajat ne on tapettu nyt ja nämä siskokset ovat selvinneet, niin sitten kun ne kävelee sen valkokankaan läpi ikään kuin siitä, niin silloin niin kuin pyörii se Richie Kirschin elokuvan lopputekstit, että just silloin näkyy, että written and directed by, niin se oli tavallaan hauska tämmöinen metaläppä, että ikään kuin nyt tämä elokuva on sitten niin kuin saatu valmiiksi. Mutta joo, oli tässä, siis yksi kohtaus oli myös, missä oli ihan hauskaa keskustelua, ja siinä oli niin kuin nimenomaan leffoja jotenkin aikaisemmista elokuvista ja elokuvien säännöistä ja jotain tämmöistä. Mä en vaan nyt vittu muista niin kuin kuolleksenikaan, että mitä siinä puhuttiin, mutta mä muistan sen, että se oli semmoinen kohtaus, josta minä nautin. Niin kuin, että oli mun mielestä ihan nokkelaa heittoa niin kuin aikaisempiin Screameihin ja Stabeihin ja tähän tyyliin ja niin kuin nimenomaan tämmöisestä vähän tämmöistä niin kuin metaläppää. Ei, tää ei valitettavasti nyt niin kuin pelastanut tätä elokuvaa, ei kyllä ollakaan. Loppukaneettina, mitäköhän tästä voisi sanoa? Vähän tuntuu hutastulta, että tää tuli niin kuin vuosi edellisen leffan jälkeen, mikä itse asiassa tapahtui muuten aikoinaan Scream 1:ssä ja 2:ssakin, mutta tämä tuntuu kyllä paljon hutastummalta ja vähän semmoiselta, että olisi niin kuin etenkin dialogipuolella ja vähän niin kuin mitä tulee hahmojen käyttäytymiseen ja kaikkea tämmöiseen. Sitä olisi saanut mun mielestä jumpata enemmän. Sitten myös nämä niin kuin murha-tappokohtaukset niin olisi kaivannut ehkä vielä vähän jotenkin niin kuin uutta verta, siis sillä tavalla, että siellä olisi ollut niin kuin vähän lisää tuoreita ideoita. Että ei ole pelkästään sitä perinteistä, että puukkomahan metrossa. Se oli mun mielestä vähän tylsä kohtaus. Oli muuten siis just semmoinen murha ja aina valot menee pois ja sitten välillä näkyy, niin se tulee pikkuhiljaa lähemmäs. Niin on nähty aikaisemminkin. Ja niin, en tiedä. Jotenkin tosi vaillinainen ja semmoinen niin kuin laimea kokemus tämä oli. Ikävä kyllä. Pieniä valonpilkahduksia siellä täällä, mutta that's it. Jos olet nähnyt Scream 6, niin kommenttia tuohon alle, niin jatketaan keskustelua sitten siinä. Kiitos kaikille katsojille. Pistäkää kanavatilaukseen, ellei ole jo. Se helpottaa meikäläistä ja nähdään taas lähiaikoina jonkun uuden aiheen parissa. Moikka moi!